No niin, nyt on tehty tämä. Tässä on nyt valmis tämä työ. Tämä on torstai. Tuossa äsken kuvasi sitä, mutta mihinkä taivaan taatta se meni, en tiedä mihin. Tässä on nyt pahasti ihan myssy viässä tuossa. Penso on hakemassa varalta tuohon, mutta ei tarvii. Ei kun vuo. Terve vuo, sanottiin ennen silleen. En tiedä mihin taattaan tuo oli miennikki. Joo. Et lähti syömään ihan, mutta mie tätä reunaa otan tuolta vielä. Niin ruman näköinen tuo. Niin ruman näköinen on. Ja on niin märkä, jolla pitää tätä kuivata silmiä pallu. Joo, tää on nyt. Eli kävelen nyt tuonne reunaan ja lähden tuosta. Pari tuntia tässä meni. Ei mennyt sitäkään oikein. Kiveen muutaman kerran käy tuo, mutta en mie nyt. Ei terota sitten myöhempään. Ei tuo tahti haitunut. Reppii se vähän enemmän. Muutama joku piikki mänti sitä. Huomaa hataa vettä vähän, mutta nyt menikin aurinko paistaa. No katsotaan tuon reunno vielä. No niin, eiköhän riitä jo. Terä mennään huonosti. Joutuu iskemään. Tänä mennä huonosti. Kenne kun sun kytkistä saa niinku sitkistä kuin mikä. Sitten on terävä terä tähän. No niin, mitosta vähän jo tää reunua teen tuosta. Roskapuuta vaan pois. Odokkaan nyt. On se siisti mennäköinen. Odokkaa jo minun mehtä. Lähdetään nyt syömään. Lähdetään syömään nyt. Jepan tuon sahan koukkuun laita. Niin muuten pysy kantamaan sitä. Jäi tänne tätä. Tässäkin on tämmönen. Metrin kasvaa. Jos ei tämmösiä istuta, niin jos ei tuommosia istuta, niin kasvaa 3 vuotta, kun vikko se jäs näkyy jäs. Lähdetään tuon pensanpöntön luokse nyt. Jepan tuo sahan tuohon ensin. Vaan yhden sormikkaan kätteen. No sähän pari pumma. Siinä ihme. Nyt lähdetään syömään. Nyt lähdetään syömään. Otetaan bensapönttö tuosta jo. Minittäisin niitä, kun me lähden heinätti pois. Semmonen olisi. Ei tää lautaskonetta oo sen laittu. Se on niinku ton kivi jo. Tuossakin semmonen kumpare on. Tätä ei vette oo ihan muuten. Murhaispesi jaa. Ei paljon bensaa mää tässä. Turho otin mukaan tää. Kävi hakemassa tää.
Bastian. No niin. Tälle sitä mennään vaan. Torstakki. Tää antaa hyvän kunnon, kun se ei muuta. Huonot jalat ja käit. Käit mahvoi vähän. Nyt on seuraavana kalusto huolto. Terä pitää kyllä terottaa. Tää on ihme omenata nämä. Kun ei millään meinu ruveta antamaan. Aika kovia on vielä. Väri on kyllä. Väri on ihan hyvä. Kun ei millään ruppee. Mä en mä mehukkaan. Tästä repii tuo. Tästä se meni se puu. Se on nyt pätkinä se puu tuolla. Itellä on vielä sahaa siellä. Läkki sauna. Itikkopurro. Itikkapurro. Itikka pois siitä. Tuohon pitää oikein tervoa laittaa. Repii tuota juurta. Tuosta. Ei tuu Venäjän puu ollutkaan. Illas vähän saetta lupas. Mitenkään se näkyy? En tiedä. Pikkusen sattuu. Näläköhän tuolla kapain. En saa ei tarvitse ostaa huomenna. Ei tarvii. Kun pitää huolta tuo. Joo, ajetaan tuossa tuo. Liivit pieltä pois. No. Ja ne on voimaa tuoda. Se tänne. Ei kerki nää. Huolta. Märkä on takki. No niin, lähettenpäs nyt. Lähettää syömään. Mennään nukulokken viskoon. No niin. Joo. Tuossa niin. Mihinkään se taatta hävinnyt. Enkä vipunut pojalle sitä. On ollut työnäytös. Nyt on viille. Työnäytössä olisi ollut tuossa nyt se. Otanpas tää kuivamaan, tää hattu ulos. En minä aina tätä pie, mutta... Kypäräkö on, niin korville. Korville joskus saa risusta. Jättäpäs kengät pois. Työkengät nuo. No niin. Ei muuta, pian on märkä kyllä. Tää lähti pesulle kohta käydä tuossa. Palattaa. No niin, on se ovon näköinen nyt kun jo. Paremman näköinen, ei heiluttele puut ennen siellä. No niin, ei muuta. Moi moi.